Se on sitten toiminnan tammikuu ja tänään puhutaan sellaista kaverista kuin Robert Rodriguez ja erityisesti tästä hänen Meksiko-trilogiasta tai oikeastaan Mariachi-trilogia. Joo, mä kans oon sitä mieltä, että se on Mariachi-trilogia. Mä en ikinä kuullut, siis tää on Arrovin boksi, minkä mä hommasin, niin tää on ensimmäinen kerta, kun mä oon kuullut Meksiko-trilogian. Ja se Meksiko viittaa mun mielestä tuohon kolmanteen osaan, Once Upon a Time in Mexico. Niin. Eli tää trilogia pitää sisällään siis El Mariachi, Desperadon ja Once Upon a Time in Mexico. Kyllä, ja tänään keskustellaan tästä, mikä näistä on paras ja vähän tästä boksin sisällöstä ja yleensä niin kun, ehkä vähän sivutaan Robert Rodriguezin uraa. Vuonna 1992 ilmestyi elokuva nimeltä El Mariachi. Kyllä. $7,000 budjetilla valmistui, voiko sanoa, että klassikko? Niin, siis hyvinkin tällainen niin kuin, samaan niin kuin, saumaan tää tulee, kun esimerkiksi Sam Raimin Evil Dead ja sitten Peter Jacksonin toi Bad Taste, eli $7,000 ja hirveä tai no siis verrattain ainakin siihen, että mitä se maksoi, niin hirveä menestys maailmalla, että sen otti sitten toi Columbia, otti sen levitykseen ja sitten ne pisti ulos markkinoille ja tämähän nähtiin ihan Suomessakin elokuvissa. 1 kopio. Joo, vittu me ei tossa... Miksi mä muistin, että se olisi ollut Niin, siis me ei olla ihan varmoja, ollaanko me nähty tää elokuvissa vai olisiko se ollut Kinolassa. Niin. Mutta siitä mä oon ainakin varma, että mulla olisi joskus se Finkinon se VHS. Mua harmittaa, kun mä oon niin hankkiutunut eroon sitä. Se oli silloin, kun tuli se DVD, se tupla DVD, missä ne osoittautui sitten aikamoiseksi harvinaisuudeksi. Sitä ei enää meinaa löydy mistään. Ei todellakaan mistään, mutta niin nyt sitten pitkästä aikaa katsottiin tää uudestaan tämä kyseinen teos ja kyllä täytyy sanoa, että niin kuin, näin niinku okei, mä en tiedä onko tää nyt sellainen niinku mun mielestä klassikkofilmi, mutta siis sanotaan näitä teknisenä suorituksena ja niinku esimerkkinä halpis elokuvan teosta, tää on ihan ilmiömäinen kyllä. Tää Mariachi. $7,000 tosiaan, melkein se on jossain yhdessä blogissa, ei kun 2 vitun blogissa kuvattu, niinku 2 talon niin sanotusti. Niin siis niinku korttelissa. Niin, korttelissa kuvattu ja sitten jotkut toimintakohtaukset kuvattu Rodriguezin takapihalla. Joo. Ja siis sillä lailla, miten se on niinku teknisesti tehty, että niinku, siis sillä lailla, niinku, se näyttää, no okei, no vähän niinku Rosonen, tiedätkö niinku reunolta, tiedätkö, että kuvanlaatu on 16 millinen, aika Rosonen ja myös tässä Arrovin Blu-rayna näkee, tää on siis Blu-ray, tää oli Desperado 4K ja sitten toi viimeinen on vielä Blu-ray, mutta näkee, että siis selvästi niinku vähän huonompi resollisella filmillä kuvattu. En muista miltä se tässä näyttää tässä vanhassa Blu-rayssa, mutta kuitenkin. Mutta niinku siis se miten kamera liikkuu. Joo, se oli. Mutta siitä muutenkin mun mielestä tuossa on hieno yksinkertainen tarina. Niin. Siis tähän kertoo siis kaupungissa, missä on 2 kitaralaukkumiestä kulkee ympäriinsä. Toinen on murhaaja, joka on niinku kitaralaukku täynnä niinku aseita ja toinen on ihan aito muusikko, joka haluaa niinku perheensä mariachi-taitoja ja sitten valjentaa ja soitella ympäri kapakoita sun muuta ja väkisin ne sitten alkaa erehtymään niitä, että kumpi on kumpi ja sitten samalla vähän laukut vaihtuu siinä sun muuta, että alkaa semmoinen eräänlainen kissa-hiirileikki. Eli vähän niinku tyypillinen tämmönen komedia-asetelma, että niinku El Mariachi on hyvä tyyppi, saapuu vähän väärään kaupunkiin ja siellä on justiin tää mafiasota, tai siis tämmönen rikollisliike menossa ja tosiaan niin kuin Apassi sanoikin tässä, että tämä vähän niin kuin tämmöistä tilannekomiikkaa revitään siitä irti, että kenellä se laukkuu, kenellä se salkkuu ja kuka on kukakin, koska ne ei tiedä ne pahiksi, että miltä se näyttää, että niillä on vaan annettu tuntomerkintä. Siinä on äijä, millä on mustat vaatteet ja sillä on kitara messissä. Siellä 2 äijää kulkee mustissa vaatteissa ja kitaroissa. Joo, eli toimintakomedia. Sanan varsinaisen merkistyksessä aina niinku justiin tämmöisiä kuvakulmia myöten ja myös niinku tämmöisiä niinku muutama sanon outo semmoinen nopeus. Joo, se joo, tulee vähän sellainen mykkäelokuva juttu mieleen tossa mutta niinku kyllä Robert Rodriguez hyvin ymmärtää niinku toimintakohtausten dynamiikkaa, siis sillä että niinku, miten kun ammutaan, niin miten se pitäisi niinku kuvata ja leikata. Ja se on ihan hienoja verisiä panoksia on tässä kyllä niinku monessakin kohtaa. Kyllä toi on oikeasti todella hieno siis pääsylippu tonne Hollywoodiin. On helppo ymmärtää, että tää jätkä on sitten otettu sille, että hei,
Tämä teki tällaisen teon. Ja tämä niin kuin $7,000, että mitä me jos annetaan vähän enemmän, mitähän jälkeen se sillä saisi? Joo, hyvin saa jalkansa väliin ja loppuun asti tietysti historiaa, mutta niin kuin, jos vielä pysytään tässä itse leffassa, niin, niin edes nämä näyttelijät siis siinä. Mä en edes muista mitä näiden nimiä. Kukaan näistä mun mielestä ei ole hirveän tuttuja, paikallisia. Niin paikallisia, se joka sitä El Mariachia esitti, niin se on oliko yksi ennen tätä? Ja, niin, ja sitten mutta tämän jälkeen hänestä tuli siis tähti, eli se niin kuin näytteli näissä meksikolaisissa elokuvissa ja sarjoissa. Mä en tiedä, kävin vaan katsoin hänen listaa läpi, että kyllä siellä on paljon elokuvia tullut. Joo. Mutta lähinnä Meksikossa tosiaan. Joo, eikä kukaan muukaan ole kyllä, ainakaan niinku tällainen niinku Meksikon rajojen ulkopuolella kyllä kauhean, ainakaan mulle on ollut kauhean tuttu, että niinku näin. Mun mielestä ihan hieno, siis tosi hyvä debyytti tällä multa niinku, ehkä enemmän semmoinen kuriositeetti, tiedätkö, että niinku, tämmöinen harjoitelma, tiedätkö, näyttää vähän taitoja ja näin, että hän osaa about kaiken näköistä niin elokuvan saralta kyllä, eikä mitenkään. Joo, siis täytyy sanoa nuo kuvaukset oikeasti, että niissä oli semmoista tiettyä freesia, että niin kuin mitä mä sanoin just päätteistissä, ja sitten niinkin yllättävä elokuva kuin Turne, missä niin kuin kuvakulmat ja semmoinen niin kuin, maailman värimaisema on niin kuin vähän samannäköistä, mitä sen tässä. Niin siis sä menet sitä Oliver Stonea. Joo, sitä on kyllä kauan kun on nähnyt sen kyllä, että niinku vittu. Kyllä, että mulle tuli jopa vähän semmoiset mieleen. Ja sitten se, että sitä tahallaan sitä kameraa sille vähän heilutella. Mä en usko, että se on vahingossa heilunut menee. Kyllä sitä on tahallaan luotu semmoista tietynlaista eloa siihen kuvaan. Joo. Hyvin meksikolainen elokuva, hyvin tämmöinen paikallisen makuinen elokuva kyllä. Siis kaikki nämä miljöö, missä se on kuvattu ja itse asiassa Desperado, eikö se ollut samassa paikassa? On niin, sama kapakka joo. Ja sama kaupunkikin vielä. Joo, siis nämä kaikki kadut, siis paskaset kadut ja niin kun, paskaset niin kun, talot. Joo. Ja näin. Kyllä näkyy siinä. Että näkyy hyvin tämmöistä niin kun... Ja näkyy muuten sekin, että kun ne menee kuvaan sinne ihmisten sekaan, että kyllä siellä joku kurkkii kameraa ja tämmöistä, että ei ole ihan hallinnassa toi yleisön käyttö. Mutta täytyy sanoa kyllä, että niinku, vähän tällainen on kateellinen kyllä Robert Rockwellille, että niinku, siis sillä että no melkein samoihin aikoihin kuvattiin Trash-videon näitä ensimmäisiä sitten, niin, mutta tietysti me ei kuvattu 16 millisellä, eikä kuvattu näin hyviä, mutta niin, siis sillä, että siinä oli se tietty aika, tiedätkö, historiassa, kun tämmöisellä pääsi niin, sillain, niin, Hollywoodiin kiilalla. Siis on tuossa varmasti paljon ollut niin sattumaakin kyllä messissä. Että toi on. Mutta 3 ohjaajaa sinä vuonna sitten löi isosti. Tarantino, Rodriguez ja sitten John Singleton ton Boys in the Hood. Ja tietysti Tarantino tietysti Reservoir Dogs. Joo, kyllä. Ei, siis, tämä nyt on kiistatta varmasti niistä halvin kyllä. Niin, on. Ja joo, niin kuin, vähän niin kuin tulee ihan niin kuin ulkopuolelta. Joo, ja kyllä tässä niin kuin näet itse, että ei vittu, me tehtiin samanlaista tavaraa kuule joskus. Joo, siis niinku sama, niin, siis semmoista selvää niinku se vähän sellaista John Woo-laista hengenheimolasta, että ammutaan 2 aseella ja kun Sam Peckinpahilaisia verenpurskahduksia kyllä, että siinä samat niinku jutut on hauska nähdä, että niinku sellainen niinku vedonnut ihmisiin ympäri maailman. Ja se mitä mä tuossa luin, että tosiaan, että millä tavalla ne oli tehnyt näitä erikoisefektejä, niin ne oli ottanut jotain painonnostoon niitä vöitä, sitonut niinku kehonsa kiinni ja sitten laittanut kortsuja veripusseiksi ja sitten posauttanut ne niinku. Joo. Kyllä mä muistan, että meillä oli vähän samaa meininkiä. Eli sen takia tuli semmoinen lämmin fiilis, että vittu kun mä tiedän miten noi on tehty sille suunnilleen ja tälleen näin ja muistaa kyllä sinne erikoisefektien tekemisessä meni paljon enemmän aikaa kuin itse kuvaamisessa tai missään. Niin. Se oli sitä aikaa, se oli sitä ajankuvaa ja näin, mutta niin kuin tällainen niin kuin 2024 katsottuna, niin mun mielestä tää on ihan 3 tähden solidi elokuva. Todellakin, piti sanoa just tätä 3 tähteä. Sittenhän tää niin kuin pankki räjähtää sitten niin kuin 3 vuotta myöhemmin, 95 vuonna sitten, kun
Periaatteessa sitten Robert Rodriguez pääsee tekemään sitten niin kuin 1000-kertaisella budjetilla. Joo, eli siis $7,000 oli, ja tämän Desperadon budjetti oli 7 miljoonaa. 7 miltsiä, ja siis juman kautta nyt tehdään niinku oikeeta elokuvaa, mutta siltikin mä sanoisin, että tämä oli varmaan niinku sen vuoden studion niinku Columbia TriStarin varmaan halvimpia tuotoksia. Joo, ja mitä mä siinä lukin, niin kyllä ne oli tehnyt vittu halvan leffan meiningillä hän tän oli kuvannut. Ja siis mä muistan, kun tää tuli, puhuttiin tossa, kun katsottiin tossa, että siis tää nähtiin elokuva. Tää ihan varmasti käytiin Sinolassa katsoa. Joo, ja siis me tultiin ulos sieltä. Mä en muista, siis mulla oli varmaan vittu viikon heijari. Silleen, että koulussa vielä puhuttiin seuraavana päivänä vielä. Vittu, että oli hyvä leffa, jumalauta. Joo, ja siis tää oli iso tapaus, kun tää tuli. Että siis mun mielestä, olisiko tähän aikaan jo ollut Gorehound, että sieltä olisi luettu arvostelua tai jotain, mutta siis silloin jossain aamulehdessäkin sanottiin, että joo, tämmönen verinen niin kuin itämaissävytteinen, niin kuin, vähän niin kuin, no, Heroic Bloodshed-elokuva tulee ja totta kai se pitää mennä heti kattoon ja kyllä se oli sen arvoinen ja sen väärti. Ja tää on tullut monta kertaa katsottua, että ehkä vähän jo puhkikin niin kuin silloin, kyllä. Varsinkin DVD:llä, kun tämähän oli videolla sitten, kun tuli Desperado, niin se oli 38 sekuntia leikattu sitten, että sitä ei voinut katsoa, mutta kyllä se sitten jostain saatiin nauhoitettua jostain TV1000 tai Canal Plusalta se leikkaamaton. Tota leffa ei silleen voinut välttyä, koska esimerkiksi 90-luvun MTVn sukupolvi, niin vittu tuli mainoksia, tuli joka paikassa. Se ai mi amor, ai mi Correlia Corimorason. Mutta siis niinku leffahan juoni on periaatteessa niinku, tää on vähän niinku Evil Dead 2 tyylinen remake. Eli vähän niinku toisaalta jatko-osa, mutta toisaalta taas remake. Elikkä se jatkaa se hahmo on sama El Mariachi, mitä Banderas nyt näyttelee El Mariachia, mutta kuitenkin nämä tapahtumat toistuu aika lailla yhteen kyllä. Ja siis mun mielestä siinä on vaan semmoinen minuutin pätkä, joka yhdistää ne leffat. Niin, siis se käteen ampuminen. Niin, ei mikään muu. Mutta toisaalta taas, ehkä tää vähän mun mielestä niinku tuunaa alas tätä komediallisuutta tästä, että tää on enemmän toiminta-elokuva, mutta silti tässä on paljon hauskoja kohtia. Mun mielestä siis tässä on hauskempia kohtauksia kuin siinä ekassa. Ne hauska kohtauksia, mitä on. Mä oon ihan samaa mieltä, mutta siis se niinku, sanotaan, että se tone down niinku semmoista ilmiselvää komediaa. Tässä ei mitään nopeutuksia eikä mitään sellaista hulluttelua, vaan tässä huumori tulee siitä jutuista, mitä ne puhuu. Ja Tarantinolla on mahtava pieni rooli siinä, kun se tulee hakemaan sitä jotain huumepakettia ja sitten heittää sen hyvän vitsin se. Se, missä kustaan Paarimikon päällä. Joo. Steven Buscemi heittää hyvää läppää tässä. Ja sitten mä tykkään sen pahisäijä. Cheese Marin vai? No siis, sekin on ihan loistava, mutta siis tää pääpahis, mikä johtaa tätä pahisjengiä, siis tää Bucho, niin mä en muista sen näyttelijän nimeä, mutta sillä on kans hyvää tämmöstä niinku, ja se, hänen alamaistensa kanssa niin tässä hyvää sanailua ja vittu kun se olisi ollut. Mä pystyn näkemään, että kun alun perin Raul Julian piti olla. Siis mä pystyn näkemään, että Raul Julia olisi tossa. Se on kyllä ollut vittu hyvä. Mutta Raul meni mutta älä. Niin. Alun perin hän Desperadona piti olla myöskin John Leguizamo. Koska ne laski, että toi sanoisin, Antonio Banderas tulee liian kalliiksi elokuvalle, mutta Antonio Banderas oli suostunut sitten tulemaan pienellä palkalla tänne. Mä tykkään Leguizamosta, mutta mä en kyllä näe ketään muuta Desperadona kuin Banderasta. Se pitää olla semmoinen mystinen liuletti. Niin, ja siis tämmönen komea super meksikolaisuros kyllä. Ja siis niin kuin kauneudesta puheen olla Salma Hayek, jumalauta, niin kuin oksat pois omenapirkö, saatana. Niin tätä ennen se oli ollut jossain vitu telenovelasta. Nää Telemundo, joku tämmönen, jotain hevonpaskaa. Joo, se oli 88-89 näytteli jossain Saippo-oopperassa. Mutta siis tässä leffassa se näyttelee, se on se kirjakauppias, mikä sitten pelastaakin parikin kertaan tää Desperado. Näkyy tissit. Monit on sanonut, että on stunttitiissit, mutta tässä itse ilmeisesti hän itse kyllä vahvistaa, että hän olisi itse näytellyt tässä. Joo, mutta siis pois lukien kaikki niinku ulkoinen kauneus ja tissikohtaukset, niin tosi hyvin näyttelee. Niillä on vitu hyvä kemia. Mä oon ihan samaa mieltä. Että niinku, niitä on tosi harva. Ei tää ole itsestäänselvyys, kun sä lyöt kaksi kaunista ihmistä yhteen leffaan. Tässä se toimii täydellisesti, että mun mielestä, jos tähän olisi joku tunnettumat laittanut, mun mielestä ei olisi toiminut. Tää oli
mun mielestä mä en ollut vielä tottunut esimerkiksi Antonio Banderaksen. Ja ensimmäinen kerta, kun mä olin kuullutkaan Salma Hayekista. Joo, kyllä. Ja siis niinku eihän Banderas, vaikka se oli ollut leffoissa, mutta ei se ollut vielä sellainen Ei niinku, se household name. Että... Niin tyhmältä kuin se kuulostaa, niin Euroopassa hän oli jonkinnäköinen jo isokin nimi, koska Pedro Almodovarin kanssa hän teki paljon yhteistyötä. Niin. Sitten muista hienoja rooleja tässä, niin täytyy mainita, koska tämä oli vittu tietysti sanon, että toi sakeli... Danny Trejo on niinku suuri, vaikka sekin oli ollut vaikka kuinka monessa leffoissa tätä ennen, mutta siis tässä oli semmoinen kunnon iso rooli. Joo, me puhuttiin castingista, että kenestä näistä siis tuli. Kaikistahan näistä jollain tavalla tuli isoja. Mutta Danny Trejollehän tämä antoi semmoisen potkun perseelle, että se alkoi saamaan isoja rooleja. Joo, ja siis ansaitustikin se on niin kunnon kyrmiä. Sitten heti seuraavana vuonna, kun tuli From Dusk Till Dawn, niin siinähän oli pitkälti samoja tyyppejä. Ihan sama siis Marini ja vittu se kun tuli tuohon 4K:lle, niin ui. Joo, se puhuttiin, että se olisi kyllä semmoinen leffa, joka ansaitsee kyllä. Mutta näin pitkästä aikaa nyt kyllä sen katteli tuossa uudestaan nyt tästä. Olipa virkistävä. Oli. Joo, vitu hyvä. Vitu hyvä, siis hyvä action-komedia, siis semmoinen oikealla tavalla ilkeä, oikealla tavalla hauska ja sitten muistettavia kohtauksia, helvetin hyviä action-kohtauksia. Mä oon niin iloinen, että mä oon pitänyt yli 10 vuoden tauon tästä. Joo. Että ei ole semmoista niinku ähkyä, että niinku jäi taas se Eikö mä muistanut? Kyllä mä muistin tämän, mutta mä en todellakaan muista, että se oli näin hyvä. Joo, heti alkukohtaus naulitsee se, kun Buscemi heittää sitä juttua, että joo, se Meksikolen tuli baarin ampuja. Sitten päästään heti alkuteksteihin, missä on tää Joo, siinä tapellaan vähän sen ja sitten onkin jo seuraava kohtaus, missä se hyökkääkin sinne kapakkaan. Joo, taas. baarissa ja siellä lähtee meidän äijää kaatuu kuin raatteen tiellä. Mitä 68 kun tästä tapettiin vai jotain semmoista. Ja muita hienoja action-kohta, se kirjaston räjäyttäminen, kun ne hyppää sitä katolta ja se pommi räjähtää tällä ja sitten tietysti tää kadulla, kun nää, niin tässä se pitää mainita, tässähän tulee nää, vanhakin Desperado tulee, ei kun El Mariachi tulee Desperado auttaa, tai jotenkin kummallisesti niinku, vähän niinku tämmönen vaihtoehtoinen Desperado todellisuus tässä. Joo, mutta sillä oli ne konekiväärit, kitarasalkut. Siis tätä mä just tarkoitan, tässä on paljon tämmöisiä kekseliäitä juttuja, niin kitarasalkku, konepistoli, sitten Danny Trejo nää puukkohommat. Ja siis mä tykkään siitä, se on ehkä mun suosikki action kohta. Se, missä Danny Trejo niinku hyppii ympäri sitä limusiinia ja tappaa heittelee sisään. Ihme pikku reijistä alkaa heitteleen sisään. Joo. Siis kyllä tässä on paljon niinku hyviä kohtia, millään tasolla niinku mitenkään pliisu tai tylsä. Ei todellakaan. Vaan tää niinku rullaa kyllä mun. Hyvä Korea. Siis todella hyvää väkivaltaa. Siis. Paitsi sitten se pitää nyt harmikseen mainita, että tämähän on yksi näistä legendaarista se, mitä Jenkkien MPAA sitten vaati leikkaamaan. Eli tämä Cliffhangeri ja Predator 2, se on se pyhä kolminaisuus näistä isommista filmeistä, mistä haluaisin joskus nähdä sen leikkaamaton Director's Cut. Ja sen huomaa monesta kohtaa, että kyllä tätä on niinku typistetty. Se, kun se esimerkiksi ampuu sitä Tito, että tarantulan laulajaa tuohon kaulaan, niin yhtäkkiä se on saatana koko naama ihan vitun kovassa semmoisessa mössössä. Just näin, että mä luulen, että se kuvaus alkaa niinku paljon myöhemmin, kun se on niinku ihan kunnon roiskeesta lähtenyt se otos, mutta se oli, että hei, leikkaa tota vähän, että ei näy noin selvästi. Ja siis kuulemma se loppukähy sitten, missä Butch aletaan ampuu, niin se kuulemma jouduttiin kokonaan leikkaamaan. Mä en tiedä paljonko tää on nyt totta vai internet-huhua, mutta kuitenkin vittu kun sitä saisi joskus. Niin kyllä. Olisi edes jonkinnäköistä materiaalia edes tallessa, niin laittanut vaikka tupeen paskalla kuvalla, niin mä olisin ainakin nähnyt mitä mä missaan. Mutta siis kun sitä ei ole tämmöisessä Arrovin megasaatanassa, niin pahoin pelkään, niin ei semmoista enää olemassa. Tito Ante Tarantulasta tuli mieleen siis musiikki kautta linjan. Siis tää oli niinku, mä väitän, että tää on yksi. Vittu tässä oli niinku, ei tässä ollut huonoja biisejä, huonoja musiikkikohtauksia. Ja mun mielestä tässä soi musiikki koko ajan. Joo, tässä ei ole yhtään hiljaista kohtaa. Ja siis semmoista vähän niinku, minkälaista musiikkia toi on se? Vähän niinku sellainen sekoitus. Siis mariachi, siis ja sitten semmoista niinku rautalankarokkia. Niin. Vähän niinku sellaista Raikuuder-tyylistä. Ja eikös Tito Ante Tarantula on tehnyt? Niin, on tehnyt. Pari biisiä soi tässä. Joo siis. Ja sitten Dire Straitsia soi yksi. Ja muutenkin siis tässä oli yllättävää, että Dire Straits oli mulle uusi. Mä en muistanut, että se olisi tässä ollut, mutta oli ollut. Joo.
saakeli sentään. Olipas virkistävää. Ja sitten hei, tää kuvan laatu. Oli hyvä. Tämä oli ja äänet oli ihan mielettömät. Se oli hyvä, kuului räiskintää, niin siinä taustalla sille niin kuin, että joka kulmasta kuului erikseen ääni. Ja tiiäksä, kun se räimi siinä yhdessä kohtaa joka suuntaan. Mutta siis tää on nähty elokuvissa ja tää on nähty niinku, mun mielestä se oli jopa elokuva-arkistolla joskus se on nähty, mutta siis kyllähän toi näyttää siis aivan vitun terve ja siis mitäs tässä lukikaan, tässä tulee tää bookletti mukaan, niin tää oli restauroitu tuolla Sony Pictures Original Camera Negative. Eli sen kun yhdistää Arrow Video ja Sony Picturesin, niin silloin tietää, että kyllä sieltä on hyvää settiä on tulossa. Siis kaikki just tää niinku kasvojen niinku nää, tiedätkö, hikipisarat. Ihan vitun tarkkoja. Sora tiellä, ihan vitun tarkkaan. Ja sitten hieno, kun tässä on tää HDR10 ja Dolby Vision, niin kun tässä on paljon tämmöisiä punaisia niin seiniä, niin sitten se kaikki, mikä on etualalla, niin hieno kontrasti siis siinä. Niin kaiken kaikkiaan siis todella näyttävä presentaatio kyllä. Mä en ei mitään roskia, ei mitään niin kuin kuvassa, niin mä en näe mitään huonoa. Se oli joku se ensimmäinen, kun se pamahti sinne baariin. Se alkaa, kun se tulee pamahtaa sitten baariin. Mä sanoin, wow, että nice. Nyt on niinku kuva kohdillaan. Nyt on kuva kohdillaan kyllä. Siis ei ole mitään kysettäkään, että ihan täydet 5/5 kyllä. Ja kyllä se on äänet kans. Joo. Demolition Mania odotellessa, sehän tulee sitten Arrovilta tuossa tuota pikkaa. Siis mä annan tälle todella vahvan 4. Joo. Siis erittäin vahva 4. Että. Joo. En mäkään viitti ehkä ihan niinku 4,5 mennä, mutta siis jos mun pitäisi valita, niin se on mieluummin 4,5, mutta kun ei mun tarvitse valita, niin sanotaan, mä oon ihan samaa mieltä, hyvin vahva 4 tähteä, että niinku tämmönen pienimuotoinen klassikko. Niin ja saatanan hieno hatunnosto Hong Kong-aikaiselle John Woon elokuville, että siis tän lähemmäksi niinku tohon aikaan ei päästy. Ja että tää oli tän lähemmäksi Woota ei päästy. Niin, ja siis ilman sitä Woo itse tulee tekemään sen. Niin, siis ihan totta. Niinku just nämä kaikki hidastukset ja nämä kahdella aseella ammuskelut tällä että niinku, kyllä siinä mutta on. silti sillä omalla meksikolaisella otteella. Oma tämmönen. Semmoinen todella oma jälki siinä, mutta näkee kuitenkin, että honkkaria on todella paljon kunnioitettu. Tex-Mex honkka. Niin. Sitten meillä olikin pieni tauko tässä välissä näistä, kun katseltiin tätä Meksiko-trilogiaa, mutta nyt viimeinkin sitten saimme katsottua tämän Once Upon a Time in Mexico, joka siis valmistui 2003, vaikka se oli kyllä kuvattu 2001 sitten. Joo, mutta eli tosiaan El Mariachin 3. osa. Ja voihan juoni. Voi juoni joo. Siis että tässä elokuvassa siis, se täytyy selittää taustoja tästä, että niinku, toi Robert Rodriguez itse sanoi tuossa haastattelussa, että tämä lähti tosi nopeasti tuotantoon. Se oli tulossa joku käsikirjoittajien lakko ja tällä. Ja sitten Sony oli sanonut, että joo, ilman muuta tehdään ja tällä. Onko sulla kässäri? Ei. Tai tulee ensi viikolla. Ja mitä sä sanoit, että sä olit lukenut, että niinku 45-sivuinen kässäri? Joo, oli lyöty eteen ja siinä oli sitten annettu kaikki mahdolliset vapaudet tehdä tätä elokuvaa. Ja miten yleensä käy silloin, kun sitä ei valvo kukaan. Niin. Siis niinku sanotaan ihan suoraan, tämän elokuvan suuri ongelma on se, että tässä ei ole niinku sellaista selkeää juonta. Siis ei päätä eikä häntää. Niinku, meillä on niinku El Mariachi tässä, eli Antonio Banderas. Joo. Se on niinku tää sama hahmo muutama vuosi sitten sitä myöhemmin. Ja sitten tulee Johnny Deppin niminen se oli se Sands agentti. Joo, ja se oli CIAn agentti. Niin, semmonen äijä, joka järjestää vallankaappauksia. Sitten se palkkaa Antonio Banderaksen, eli Mariachin, murhaamaan tää General jotain. Joka on sitten tappanut niissä takaumissa, tappaa tän Salma Hayekin, joka oli paksuna silloin sitten. Joo, ja sitten se käy sitä vähän semmoista, ja sitten siis tää El Mariachi lähtee etsimään sitten kavereita myös Kiesaan. Joo, kyllä, ja sieltä löytyy sitten pari mariachia taas. Ja tässä on yksi oli Enrique Iglesias. Joo, eli lattarimuusikko sitten, mikä on oikeassa elämässä tehnyt monta isoa hittiä, varsinkin tähän aikaan. Suuri tähti. Joo, mutta siis niinku, paperilla tää kuulostaa ihan hyvältä, näin, mutta niinku tää vittu suuri ongelma on tässä, että tässä on liikaa hahmoja. Ihan vitusti. Tässä on Willem Dafoe, se on se barista. Joo, tässä tehdään Mexican faceit.
Joo. Eli kaveri maskeerataan huumeparoniksi. Sitten tässä on myös Cheech Marine, jonka kanssa tämä Johnny Depp diilaa. Ja sitten tässä on myös Mickey Rourke, joka on sitten niinku siis okei, mä en edes osaa selittää sen. Tässä pitäisi tehdä muistiinpanoja, että siis niinku huomaa, että tässä ei ole semmoista punaista lankaa. No, niinku, sitten tässä on Danny Trejo. Se on yksi, joka avittaa sitä, kerää sitä porukkaa. Niin ja siis avittaa ensin tätä huumeparonia Willem Dafoe, ja sitten se loikkaa toiselle puolelle. Ja siis, tässä niinku asioita tapahtuu. Sitten Willem Dafoe niinku käy plastiikkakidorkilla vaihtaa naamansa. Jostain syystä. Joo, mutta loppuajan se on kuitenkin semmoinen ihme käärö naamalla. Joo, ja tässä on niinku paljon niinku, siis tämmöisiä niinku viittauksia muihin elokuviin, varsinkin Sergio Leone elokuviin. Siis tämmöinen huomaa, että okei, Rodriguez saa nyt tehdä mitä sitä huvittaa, Joo. eikä oikein ole sellaista selvää kuvaa, mitä ollaan tekemässä. Mä en yhtään ihmettelisi, vaikka taas kuvattu, niin ei ole tiedetty niin kuin edellisenä päivänä, mitä seuraavaksi kuvataan sitten. Että vähän niin kuin anything goes. Ja niin kuin siis se, että niin kuin, siis niin sitten teksä kun leffa on näin sekava, niin jossain vaiheessa niin menee vaan mielenkiinto. No kun siis vittu kaikki toimintakohtaukset ovat niinku irrallisia kohtauksia, täysin irrallaan elokuvasta mitään tekemistä tämän elokuvan kanssa. Oikeastaan se lopputappelu oli ainoa, joka edes vähän siitä on tätä elokuvaa keskenään. Ja silti sekin herätti vaan niin vitusti hämmennystä, koska ei sitä vallankaappausta se porukka tehnytkään, mitä me luultiin. Niin siis se niinku muutti kelkkaansa tuossa jossain vaiheessa tää niinku, siis tää Johnny Deppinkin motivaatio. Ilmeisesti se ainakin niinku luovutti, sitä puhkastiin silmät, koska on varmaan ollut Rodriguezin mielestä siisti idea, että teekö se on sokea niinku. Siis, ja sitten tässä on niinku sekin ongelma, missä niinku, Desperadossa mulla ei mitään epäilystäkään siitä, etteikö niinku Desperadossa Mariachi ole se päähenkilö. Siitä aina keskustellaan, sitä jahdataan, se on niinku tarinan niinku keskipisteessä. Biggest Mexican in the city. Tässä se on vaan niinku sivuhahmo. Se on, niinku se on yksi näistä pelureista, jotka sitten on mukaan vedetty tähän vallankaappaushommaan. Joo, sitten. mutta mä oon ihan vitun varma, että se 45 sivua on käsittänyt tätä El Mariachin tarinaa ja sitten loput on ollut kaikki jotain ihan muuta tällä. Ei siinä, siis tässä on jotain ihan hyviä kohtauksia ja jotain ihan hyviä action-kohtauksia. Esimerkiksi se, kun ne Salma Hayekin kanssa, siis sen Kettingin kanssa roikkuu sieltä hotellin ikkunasta. Ja sitten luin tuosta taustatietoa, että sen kohtauksen piti alun perin olla Desperadossa. Joo, se on tähän saatu. Se oli ihan hyvä kohtaus. Oli siinä hyviä ampumakohtauksia. Ja se pitää sanoa, että siis tämähän oli... Siis se niin tuntuu sieltä, että on innostuttu näistä, että kun äijät lentää ihan vitun pitkälle. Että sen sijaan, että niin lentää verisiä panoksia, niin tässä äijät lentää ihan vitusti. Niin kun ammutaan, niin lentää 5 metriä ainakin ilmaan. Niin joo, se on tyylivaihdos, tai semmoinen tietoinen ratkaisu kyllä. Ja sitten vittu tuntuu, että joka toisessa kohtauksessa oli joku semmoinen hidastettu patsastelu, että niin mennään sille ollaan, niin tehdään jotain ihmeen. Joo, ja se yksi jätkä otti varmaan minuutin verran huikkaakin siinä yhdessä kohtaa sillä hitaasti ja alakulmasta. Ja siis, tuntuu, että niinku, siis varsinkin ensimmäinen puoli tuntia, niin tässä tulee aina joku uusi hahmo. Aina joku niinku, selittää hirveästi jotain ekspositioa siitä, että joo, se on kato täällä Meksikossa, me tehdään tuosta vallankumousta tällä, että me halutaan kansalle sitä ja tätä. Ja sitten toinen tulee, Eva Mendeskin on tässä. Sekin on niinku... Sekin heitti häränpyllyä silloin. Niin, se on vähän sellainen kaksoisagentti tässä kanssa. Tässä on monta semmoista kohtaa, että hän on niinku, joku kääntää takkinsa ja tällä. Niinku, mutta kun sä oot niinku siinä vaiheessa jo sillä, että okei, I don't care. Niinku, hei, vähän niinku, puolet pois tästä ja vähän sellainen niinku streamlined tätä tarinaa, niin tää voisi olla ihan hyvä kyllä. Kyllähän niinku, vaikka tiiäksä, että Rodriguezilla on jo tää genre ja tää tarina tosi hyvin hallussa. Mutta vittu kun annetaan vapaat kädet, niin näin käy. Niin, jonkun pitäisi olla sanomassa, että hei, ottakaa tää pois. Niin. Te ette tarvitse tätä, come on. Tässä on liikaa elementtejä. Tuntuu, että ei ole keskitytty mihinkään. Kaikkea vaan on heitetty sinne ja heitetään paskaa seinään ja katsotaan mikä tarttuu siihen. Ei mikään taas. Mulle tulee vaan vähän mieleen, okei, tää on niin vitusti myöhemmin, mutta Jokeri 2.
sitä ei ole valvottu, niin lopputulos on tämä. Ja tätä kun ei ole valvottu, niin lopputulos on tämä, että se on niin saatanaan iso sekametelisoppa, mihin on kerätty vitusti niin kuin NS-kuuleja kohtauksia ja sitten ne on yritetty sitten jollain niin kuin tosi löyhällä langalla kasata niin kuin kasaan, mutta sitten lopussa, kun se niin kuin pitäisi olla se leffa kasassa, niin porukka on jo sillä, että ei voisi vähänpää kiinnostaa. Mutta sillä tietysti erotuksella, kun verrataan Joker 2, niin tämähän oli tuottosa Niin. Joo, tää oli vähän vajaa, miljoonaa vajaa 30 ja sitten se teki ihan pikkasen vajaa 100 miljoonaa. Joo, eli voidaan sanoa, että ihan hyvin onnistunut. Ja jännä, että ei ole tullut sitä 4. osaa, koska toi oli vielä sitä aikaa, tiiäks, että olisi varmasti yrittänyt niin kuin saada rahat revittyä, mutta mä en yhtään vittu ihmettelisi, vaikka koko paska riipuutattaisi tässä ihan lähivuosina. Älä apasi, anna ideoita. Älkää tehkö niin oikeasti. Koska ihan vittu oikeasti. Tämä on just niinku suotuisaa aikaa tämän tyyliselle niinku elokuville, mitä niinku uudestaan, koska tämä on niin vitun kuuli tarina, niin mä en yhtään ihmettelisi, että tehtäisiin uudestaan. Mutta tämä oli ensimmäisiä leffoja, mikä oli kuvattu digitaalisesti. Tämä oli kuvattu samalla kameralla, mikä kuvattiin toi Star Wars prequeli, toi kloonien hyökkäys, se oli. Että siis Lucas oli antanut, että niinku, tässä on vitun siistiä uusia testissä olevaa kameraa ja Rodriguez oli innostunut ja se sanoi ainakin tässä haastattelussa, että se oli niinku tosi siistiä niinku päästä kuvaan digitaalisesti, että ensimmäistä kertaa niinku sä pystyt jo kuvauspaikalla näkemään, että mitä on tullut purkkiin ja sen mukaan niinku, jopa niinku alkaa tauoilla editoimaan jo sitä leffaa. Että ainoastaan kuvan laatuun puututtu sillä, että erilaisia linssejä käytetty. Täytyy sanoa, että katsottiin tää Blu-ray, siis helvetin hyvältä näyttää. Siis ensinnäkin teknisesti ei ole mitään vikaa. Niin, tässä ei ole, siis tää on vittu aivan master. Tää on niinku kuvattu vitun hyvin. Kuvattu. Mä en olisi ikinä uskonut, että se on digillä. Joo. Koska niinku se sä alat vertaamaan vähän myöhemmin tullutta Michael Mannia. Niin ei saatana, kyllä tää on niinku ihan eri maailmasta. Ja sitten kun miettii sitä kloonien hyökkäystä, se näyttää ihan hevon paskalle. Mutta niinku, siis tässä ei ole sellainen niinku digitaalisia efektejä. Ehkä muutamia oli siellä. Muutama green screeni oli ja sitten muutama joku tämmöinen suuliekki-homma oli. Mutta niinku, tää on kuvattu kuitenkin aidosti ja siis niinku huolella mietitty kuvat ja siis hyvin niinku valaistu ja oikealla tavalla. Siis jos joku sanoisi, että niinku se on kuvattu filmi, niin okei. Ihan uskoisin. Joo. Ja jännä muuten yhteen sekin, että Lucas esitellyt tekniikan ja sitten vuosia myöhemmin Mandalorian hän on sitten tämän Rodriguezin käsialaa. Että, eli niinku, onko ne sitten ollut kavereita ihan tähän päivään asti sitten? Että. Hyvä kysymys. Sitä en osaa sen selittää eikä haastattelutkaan sitä kertonut. Tässä boksissa oli hyvät ekstrat. Tässä oli jokaisesta filmistä erikseen oli Rodriguezen haastatteluja, kommenttiraidat oli mitä en kuunneltu. Sitten joka filmissä on erikseen aina joku vaikka tuottaja, musiikin tekijä ja sitten siinä ensimmäisestä mariachista oli se alkuperäisen mariachin haastattelu, kuinka siistiä se oli, niin kuin pääsi yhtäkkiä niin kuin julkisuuteen tällä. Ja kaiken kaikkiaan hyvä julkaisu sisältää myös nämä 10 Minute Film Schoolit, mitkä oli sitten suomalaisessa Blu-rayssa mukana ja sitten täällä on tää bookletti ja mä kerkisin oikeasti jo lukeen tässä, kun meillä oli tää tauko tässä, niin tässä on 3 esseitä oli niin näistä, siis kaikista elokuvista oli omanlaisensa essee oli siinä sitten. Ei tää nyt varsinaisesti uutta tietoa tuonut sitten, mutta kiva lisä kyllä tuosta tällaiselle hienolle paketille sitten kyllä. Mutta tosiaan niinku ihmeelliseen ajankohtaan, tämä niinku 2001, kaikkihan ne pääosan esittäjät oli jossain isoissa projekteissa kiinni. Johnny Depp oli tästä Pirates of the Caribbeanissa ja tämän muuta. Että niinku, mä väitän, että yksi menestyksen salaisuuksia on taatusti ollut se, että Deppi oli niin kuuma nimi silloin ja aivan varmasti toi se on myynyt yksi varmasti vitusti myynyt. Tiesitkö mikä tää on? No, onko se joku alkuperäinen maalaus jostain seinästä? Se oli Robert Rodriguez itse maalasta. Tämä oli tarkoitus olla niin kuin El Mariachin niin kuin toi VHS-kansi. Mutta miksei? Joo, mutta sitten se sai isomman levityksen, niin ei ottanut sitä siihen kyllä. Kyllä melkein toi maalaus parempi on. Joo, niin, ihan hieno. Mitä sä oot mieltä? Paljon sä annat arvosanaksi tuolle sitten viimeiselle osalle tälle? Kyllä 2,5.
2,5. En mä saa oikein enempää. Joo, siis tässä niin kuin sanottu, paljon hyviä kohtauksia, niin kuin hyvin kuvattuja, hyviä hahmoja, hyviä ideoita, mutta kun tämä lopputulos ei vaan ynnäydy niin kuin kauhean mielenkiintoisen. Tai siis niin kuin, vittu, se on hirveän sekava ja sillisalaatti teos. Niin, ja sitten tästä puuttuu semmoinen näppärä huumori kokonaan, että sen ensimmäisessä, etenkin se tokassa osassa, se oli ihan vittu mestarillista se huumori, niin tässä vittu se puuttuu. On tässä niinku yritystä, mutta ei oikein ei naurata. Mikään ei oikein osu maaliin, että siis valitettavasti näin. Eikä niin hulvatonta esimerkiksi niin kuin Steve Buscemi siinä alussa, joku se tulee ja alkaa sitä tarinaa kertoa, niin siinä saa hihittää ihan helvetisti kuin Marinia näiden ilmeet ja sun muuta, mitä siinä on. Ja tästä puuttuu. Tästä puuttuu kokonaan tollaset. Siinä olisi ollut potentiaali siinä alkukeskustelussa, missä se Cheech Marinin kanssa käy keskustelua. Siinä olisi voinut olla vittu vaikka mitä. Ja mutta mä oon vähän niinku, tulee vähän mieleen, että tässä on haettu vähän samaa. Joo. Mutta kun ei siinä ole niinku mitään. Tiedätkö? Kaikki, jotka on niinku tämmöisiä niinku samanlaisia niinku kunnianosoituksia edellisiä kohtaan, niin tuntuu vaan paljon leimimmältä. Niin, Danny Trejokin mun mielestä se, kun se ei saisi puhua tällaisissa elokuvissa. Tässä se alkoi puhua, niin mun mielestä se pehmeni jotenkin. Ja tiedätkö muuten mitä? Siis niinku siinä Danny Trejosta tuli mieleen, niin siis tuossa Machetessa. Siinä on myös samat ongelmat. Tiedätkö? Yritetty vähän liikaa, niinku, hirveästi ideoita ja tuntuu, että ei niinku osata niinku poimia sieltä niinku niitä, niinku, mikä olisi niinku tärkeää, että se tuli niinku semmoinen dynaaminen tarina. Unohdin tosiaan, että Machettehän on tosiaan Rodriguezin ohjelma kanssa, mutta kyllä, by the way. Tuntuu, että varmaan kärsi jonkinnäköisessä ongelmasta siinä vaiheessa. Ideoita liikaa ja ne piti saada kaikki samaan kuvaan. Ei vittu, mä annan vaan 2 tähteä, että niinku, ei nyt lähde oikein. Tiedätkö, siis vielä 100 minuuttia, tuntuu vähän pitkältä kyllä, joo. Mutta hei, nyt kerro sinä, mitä sinä olet mieltä ja pistä kommenttia ja palautetta ja paina tykkää ja tilaa kanava. Se on siinä, kiitos. Morjes.